4P2V. Niin, täytit siihen 2 vuotta eilen. 2 vuotta, eikä suotta. Minkälainen on nyt olotila? Onko olo hyvä? Olo on hyvä. Syötkö siihen karkkia? Onko sulla karkkia suussa? Onko mustaa karkkia? Niin. Mitäs kaikkia lahjoja sinä olet saanut? Kerrohan sinne. Onko tullut... mitä lahjoja sinä olet saanut? Lahjoja. Monennäköisiä lahjoja. On tullut kirjaa ja vaatetta ja vaikka mitä. Onko ollut hyvä kakku? Kakku. Kakku, hyvä. Otetaan käsi pois suusta. Oliko hyvä kakku? Onkos ollut hyvät tarjoilut? Tarjoilut, niin. Kaiken näköistä hyvää on ollut. Onko karkkia riittänyt? Ei. Onko sipsiä riittänyt? Ei. Ei. Onko ollut hyvää limpsaa? Ei. Ei. On tainnut olla. Mehua. Mehua. Aha. Siinkö lähdet mehua ottamaan? Sano hei hei. Nyt on sitten mehuakin pillissä. Noin, otahan tuo. Siitä pillistä vetästään limpsaa. Mitäs me syöttiin aamupalaksi? Mitä oli aamupalalla? Mitä ruokaa? Sinne se tyhjenee. Nelli, mitä ruokaa oli aamupalalla? Oliko puuroa? Puuroa. Puuroa oli. Mitä muuta? Ohra. Mitä? Oliko pahtoleipää? Pahtoleipää. Oliko kananmunaa? Kananmunaa. Niin. Kinkkua? Kinkkua. Juustoa? Juustoa. Maitoa? Ja ukilla kahvia. Kahvi. Niin, nyt sinä laitat uuden kahvin kiehumaan tulemaan, kun kohta tulee vieraita. Ruvetaanko valmistautumaan vieraiden vastaanottoon? Sanat YouTubeen. Hei hei! Sanapas hei hei! Nelli. Vilkuta YouTubeen. Vilkuta kameralle. No, hei hei! Vilkuta vielä. Hei hei! Noin. Hei hei kaikki. Hei.